Mitä metataidot ovat? Kiinnostuimme siitä, kun pohdimme, miten nykyinen työelämä on muuttunut monimuotoisemmaksi ja kansainvälisemmäksi. Millaisia eri rooleja ja taitoja tarvitsemme päivittäisissä tehtävissä, kun kohtaamme kirjavan joukon työntekijöiden ja asiakkaiden kanssa moninaisissa työtilanteissa. Kysymme yrityksiltä, millaisia taitoja siellä tarvitaan ja mitä uutta he toivovat koulutukselta. Sitten valitsimme 7 maan kansainvälisen yhteistyötuloksena 12 keskeistä taitoa. Etsimme siihen tehtäviä, testasimme niitä itse kouluttajien ja oppijoiden kanssa. Mutta mitä siis metataidot ovat? Ne ovat niin sanottuja ylätason taitoja, jotka eivät liity suoraan yhteen ammattiin tai yksittäiseen oppiaineeseen, vaan auttavat ihmistä oppimaan, sopeutumaan ja toimimaan erilaisissa tilanteissa. Ne tukevat muiden taitojen omaksumista ja kehittämistä. Minun pitää siis aluksi ymmärtää, miten toimin, analysoida, miksi näin toimin ja selvittää itselleni, haluanko muuttaa tapoja ja mitä uusia taitoja tarvitsen sitä varten. Metataidot ovat taitoja, joiden avulla opitaan muita taitoja ja selviytytään muuttuvassa maailmassa. Mutta miten on mahdollista kehittää niitä taitoja, saati verkkomateriaalin avulla? Käy kurkkamassa meidän materiaaleja metacoinproject.eu-sivustolla. Sieltä löytyy eri tehtäviä sekä nuorille että aikuisille. Saat kokeilla ja soveltaa niitä itsellesi sopiviksi. Näitä harjoituksia voisi tehdä vaikka päivän piristykseksi tai kokeilla kokouksen jäänmurtajana. Me uskomme, että metataidot antavat avaimia tulevaisuuden menestykseen, niin oppimisessa, työelämässä kuin kansainvälisessä yhteistyössä. Ja me kaikki tarvitsemme niitä.